Ja ennen arvosteluja sanon taas, mitä äsken unohdin tuossa kiivassa keskustelussa. Tanian laulaja tosiaan oli Jaakko Gauriloff ja sovittaja Rauno Lehtinen, ja pisteitä tuli 33. Ja nyt antoi 9 pistettä, eikä kun se onkin Tomin vuoro. 2 pistettä Tomi, eikä 9, juu. Juu. No tää oli taas, odotettiin koska alkaa laulu ja ääntely kai enemmän tähän olisi kuulunut. Ja eihän sitä sitten tullutkaan. Ei tullut suomea eikä tullut edes saamea. Jos ajatellaan, että se saamelainen äsken halusi sanoa jotain sillä humpalla, niin ihmettelee kyllä, mitä tää halusi sanoa. Tai nämä soittajat. Ei voi sanoa mitään muuta. Minä ihan, kakkonenkin oli liian hyvä mun mielestä. Mutta miksei toinen potkaisu sua? Niuhotatko sä periaatteesta vai eikö sä tosiaan tykännyt? Mä en tosiaan tykännyt. Tää oli kamala. Se oli ihan konstailematonta suoraa rockia sillä siis. Mut mä en ihan pidä tämmöisestä konstailemattomasta suorasta rockista. No sano nyt, mistä musiikista sä pidät? Pidän musiikista, joka on musiikkia. Tää ei mun mielestä, tää on rämpytystä. Tää ei oo mun mielestä kunnon musiikkia. Kyllä ne soitti ihan hyvin niin kuin suoraa rockia. No vaikka ne soitti, ois kauhean taiteellista ja kauhean en mä hyvä. En taiteellisuudesta puhu, mun mielestä rockista. Vaikka rockia, niin minä en tästä tykkää, niin eikö sillä selvä? On se sillä selvä. Sillä me olimme vaan kiinnostuneita sun, että minkä tyyppistä. Kiitoksia arvostelusta, se oli. Minusta oli se intro ja sitten se kromaattinen nousu sen niin kuin introssa ja sitten siellä se toistui, niin se oli minusta, se oli hölmö. Mutta nimenomaan se lopputeema, niin jos se olisi koko homma ollut niin päällekkäin, kun se kitarasoolon jälkeinen teema, joka esitettiin noin soittamalla, niin se olisi ollut minusta ihan ysin arvoinen. Mutta valitettavasti se kitarasoolo ei noussut samalle tasolle, kun se ihan loppui sitten kappaleesta. Justiin. Ja Rosvita antoi 5. Joo, mä annan kaikkein vähiten tälle kappaleelle näistä arvostelemista tai mielipiteeni, josta mä sanon näistä kappaleista. Mä annan oikeastaan 5 sen takia, mä olisin antanut vähän huonomman vielä, mutta ennen kuin mä lähdin tänne, mun lapset sanoi, että älä vaan 5 huonompaa äiti anna, että täytyy jonkinlainen kohtuus olla. Jyrääkö sun lapset sun muissakin asioissa tuolla? Aika paljon, joo. Mutta tää on siis todella siis näistä kaikista kappaleista se ainoa sortti kyllä, josta mä en yhtään tajua, enkä yhtään pidä. Että jos sellainen kriteerinä on esimerkiksi kuunneltavuus, mähän tässä sanon aikaisemmin, että sitä mä voisin kuunnella, voisi tanssia ja on rauhoittava. Tää on musta siis niinku hermostuttava, ärsyttävä semmonen, että mä sulkisin sen pois. Ehkä sen tarkoituskin on vähän potkasta liikkeelle. Niin. Joo. Ja Ile Anto 6. Niin, tuskin tämä esitys mitään äänähtelyä kaipasi, nimittäin en usko, että solistilla olisi mitään sanottavaa kuitenkaan ollut. Tämä kitara pelehti oikein mukavasti siinä pinnassa ja särkiä käytettiin ammattitaidolla siitä tämä 7. Tosin 6 sulla. Anteeksi, 6. Tosin vaihtelivat tasot siinä. Välillä se oli niin kuin takana ja välillä niin kuin edessä, että jos tuli tehokeino, niin mielestäni ei hyvä tehokeino. Kyllä tämä kokonaisuus oli vähän yksitoikkoinen, ei maan mitään. Ja hengen aadistusta tulee, jos oikein pitkään joutuu kuuntelemaan. No, eikö siinä ollut just sen rajun rokin monotonisuus ja tehokkuus ja aggressiivisuus ja semmoiset elementit oikein ei hyvin toteutettu? Rokin tarvitse välttämättä monotonista olla. No, mutta eihän rokissa nyt niin kauheasti kyllä asiaa ole. Kyllä niistäkin vähän se meininki siinä on se tärkeä. Niistä soinnusta saa vähän enemmänkin saa sentään irti tuota. En mä nyt näkisi, että tämä monotonisuus niin on rockin parhaita puolia. Sä käytät väärää termiä, siis ei näkisi vaan kuulis. Anteeksi. Joo, ei mitään. No, mulla on vähän aistaa, kun menee vähän sekaisin. Joo. Toisaalta hei, niin, niin tässä nyt oli äsken tuo puhe tuosta. Ei kun annetaan nyt Pirkon sanoa ensin, kun Pirkko antoi kunnon numero, Pirkko oikeessa. Pirkko, mä unohdin sut. Tietysti niin. No musta tässä annostelu tähän aikaan nähden oli just niin kuin passeli, ei liian paljon eikä liian vähän. Oikein oli niin kuin meno päällä. Mä tykkäsin tästä juuri sen tähän, että siellä on hetken rauhaa pojat tästä. Kitara soi ja ulvo ja vonku ja itki ja patteristi pelas sen kun jouti. Ja tässä oli vähän se sun kromaattinen systeemi, se antoi tälle semmosen lähtölaskennan tunteen. Sano vielä äkkiä, Klasu, kiitos Pirkko. Ole hyvä. Oikein hyvin sanottu. Niin sitä mä meinaan, että peruskoulu on aiheuttanut niin kuin sen, että sitten vaan tää musiikki tahtoo mennä ja sitten rockabilly. Siis kaikki mahdollisimman yksinkertainen johtuu siitä, että ei saada muita vaikutteita koulussa. Että
Että se on kyllä ihan totta, mitä tuo Ilkka sanoi äsken, että antakaa Herran tähän niitä musiikkitunteja sinne lisää. Ja näin olemme päässeet tämän koulupoliittisen keskustuokion päähän ja toteamme, että eniten pisteitä sai tämä ensimmäinen Lazy Daltonin Hard Times, 37 pistettä, ja sitten tämä Wham, joka kuultiin viimeisenä, se saa 29 pistettä, ja siellä oli asialla Albert Järvi. Joka... Sen arvossa. Joo, noin. Niin siis, näin me olemme hyvin mielenkiintoisen levyraadin läpikäyneet tässä, ja minä kiitän oikein paljon Arvon Raatia kiihkeistä, mukavista, tasaisista, herttaisista, mitään sanomattomista mielipiteistä. Nähdään sitten taas tässä viikon kuluttua. Kiitos myös teille, hyvät katselijat. Näkemiin.